No niin, terve vaan kaikille. Tänään me pelataan hieman uutta peliä Hitman Racing 2. Jota ensimmäinen joulukalenterin luukku. Mä teen joka päivä näitä joulukalenterivideoita. Mä oon hyvin ennen pelannut. Tää just vasta aloitin kerran. Tää on muuten aika huono auto. Tää on... Joo. Just silleen niinku murtuu. Let's go. Vaikka... Noita saatiin lisää. Minkälainen peli tääkin on? Tässä mä vähän adventure pelaamassa vai? Käyn pelasta vähän oikeana ihmisiä vastaan. Ja tietenkin, mikä toi on? Toi on siis tuo. Noniin, nyt päästiin pelaamaan. Päästäänkin me muita. Me ollaan suomalaisia, me ollaan Suomi voittaa, eiks niin? Yes. Tää on ehkä parempi kuin Hillclimb. Ihan normi. Mutta se eka on ehkä vähän parempi. Koska se on enemmän Hillclimbia. Sillä... Koto. Ja Suomi voitti. Mennäänpä seuraavaan. Me koetaan voittaa nämä kaikki. Mä en tiedä, mä oon ehkä ihan hyvä pelaa, että en tiedä. Sanoiko sä otat tähän joulukalenterin lisää näitä Hillclimb Racingin videoita? Taas voitti. Multi ainut selvisi. Vissi. Yeah. Onko tää vähän niinku Clash Royale? Ja otan näitä vitsin chestejä. En tiedä. Onko mitähän täällä on? Ei oo Suomea, vaikka tää on suomalainen peli. Chesti. Uusi. No ihan hyvä. Ehkä vähän matkittu tosta Clash Royaleista. Käy vettää joku Graasventuria vettä. Mä en oo mikä toi on tuo hieno. Nouseksi. En tiedä näyttääkö se nyt hirveästi, mutta lähdetään vettämään. Vähän pitkälle päässä. Tästä ei tule ainakaan loppuu bensa kesken tästä välillä. Sillä... en tiedä. Ja hyvä peli. Joo. Joo.
oltua perillä. Kohta me ollaan niinku täällä. Tahti hattuja päästä. Joo. Okei. Tähän videotottelussa tässä. Annakaa tykkäystä, jos tykkäsitte.